Olen Monika, olen Mexico Citystä, asunut Suomessa 13 vuotta ja kokkina ammatiltani. Koronapandemian aikana minut lomautettiin töistä. Vietin paljon aikaa kotona, enkä liikunut paljon. Painoni nousui huomattavasti paljon. Sitten mulla oli ylipaino, tietysti tuli ylipaino. Mulla oli ainakin 30 kilo ylipainoa, kevyt uniapnea, hengitysvaikeuksia, vatsavaivoja, jalka- ja polvikimpuja, vähän kaikenlaista. Ja olin tosi huonossa kunnossa, että perusaktiviteetit ja liiket tuotti vaikeuksia. Lisäksi olin kärsinyt pidempään aikaan vatsavaivoista, joten minun piti mennä leikkaukseen. Mutta lääkäri kertoi, että ei minua voi leikata ennen kuin pudotaan painoa vähintään 20 kiloa. Tiesin, että tämä ei tule olemaan helppoa ja tarvitsin apua. Kyllä tuntui mahdottomalta. Niin kuin kuten sanoin, että perusliiket oli tuotu minulle vaikeuksia, että jännitti edes alkaa treenata. Aloin seurata ruokavaliota, niin syödä terveellisemmin, treenata studiolla, kotona, liikua enemmän. Kyllä pelotti hakea apua, koska tuntui mahdottomalta tehdä muutoksia, elämäntapamuutoksia. Stressiä on ollut aika paljon, joten mä en olin tosi epävarma, onnistunko vai en. Pärjäänkö minä treeneissä vai en. Eniten oli se, että olin energisempi. Se oli hyvä fiilis mennä treenaamaan, vaikka olin päässyt töistä. Ja muutoksia ruokavaliossa vaikutti suuresti fyysiseen oloon. Tavoite oli pudota painoa, joten minä pääsin leikkaukseen, mitä lopuksi en tarvinnut ja olen ylpeä siitä. Vatsavaivoja on vähentynyt tosi paljon. Yritin etsiä apua lääketieteestä, mutta löysin oikeaa apua liikunnasta ja ruokavaliosta, elämäntapaa muutoksista. No mä en olisi koskaan uskonut, että paino lähtisi 25 kiloa vuodessa. En mä olisi uskonut siihen. Olen onnellinen. Nyt tuntuu, että pystyn tekemään asioita, mitä ennen en pystynyt. Terveellisemmin olo. Vaatteet sopii mulle. Siis. Kaikki on parantunut, oma itsetunto on kohentunut. Että aina kannattaa hakea apua ja ottaa eikä askel, vaikka epävarmuutta on. Ehdottomasti kannattaa hakea apua ja aina löytyy apua jostain, koska tiesin, että en pysty yksin. En mä tajunnut mistä aloittaa ja ilman opastusta se tulisi olemaan tosi vaikeaksi, mutta kyllä ehdottomasti kannattaa. Kyllä pystyy tekemään muutoksia, vaikka tilanne näyttää kauhealta ja vaikealta, mahdottomalta. On aina joku ratkaisu. Onnistuminen vaati minulta elämäntavan muutoksia ja ymmärtää, että lähdyttäminen ei ole lyhyt, helppo prosessi, vaati aikaa. Yksi ongelmistani oli, että käsittelin stressiä syömällä impulsiivisesti, joten nyt syön terveellisemmin, seuraan ruokavaliota, niin liikun säännöllisesti. Mutta suosittelen ehdottomasti. Haluaisin kiittää teitä, kiittää myös tiimiä. Olitte mahtavia treenereitä. Nautin tosi paljon treeneistä ja prosessista. Olen kiitollinen tästä mahtavasta matkasta. Ja sä oot elävä esimerkki siitä, että se on mahdollista. On kyllä mahdollista.